Terve vaan kaikille. Taas on mestoille ajeltu tämmöisessä pienessä lumipyryssä ja ei oikein näe niinku kovin kauas täällä tämmönen ihme usva, mikä lie onkaan. Mutta taas ajelin heti tänne samoille paikoille, koska miksi ei. Tässä on aina näkynyt sitä ahventa ja hyvää ahventa onkin näkynyt. Mä luulen, että nyt vaan jatketaan tasuri- ja jigihommia. Kyllä se puoli kiloa pitää ylittää jo tänne. Tietysti 20 vuotta on jahattu jo sitä kilosta ahventa, niin katsotaan milloin se napsahtaa. Aika hieno olisi videolle saa. Mut anyway. Ruvetaan pilkkihommiin. Kammeen into on jo päällä. Kato, kyllä sitä kiinnostelee, kyllä kiinnostelee. Tähän vaan loppuun asti. Joo. Hyvä ahven. Hyvä ahven. Sikulle siimat on kiinni joka paikassa. Oikein hyvä. Saataisiko me lisää? Mainio ruokakoko olisi tuo mikä äsken tuli. Juuri sinä tule vaan. Ei oo kyllä mikään raju syönti päällä kun miettivät noin saakelisti. Ja sieltähän se. Ai jätin jääreunat. Virhe oli se, että näpit ei ollut paljon. Voi vitsi, että harmittaa. Tasuri ajattelin myös kokeilla. Tällä olisi kyllä hyvän kokoisia olisi nuo kalat. Tuo keskikoko olisi hyvä. Yksikään ei varmasti ole jättiläinen, mutta tuo keskikoko olisi todella hyvä. Nyt vaan ne näpit vappaaksi. Ei tulisi enää tuota. Tuo kyllä ärsyttää aina yhtä paljon. Ready, steady. No varmaan pääsit avannolla irti, voi hittoa. Ai saakeli, ei nyt. Ei oo onni nyt matkassa. Sinä voisit tulla jo jäälle asti, eikö niin? Ei kun minä sanoin, että jäälle asti. Siellä olisi kyllä monta. Mutta kun ei tämä live luottaa niitä kalasta minulle. Se kalastus pitäisi tehdä itse kuitenkin.
lähti tuolta sivummalta jo nousemaan. Yksi ainakin. Hyvältä näyttää, tule vaan sieltä. Kyllä minä sinut otan. Mielelläni. Sinä tulet kyllä jo jälkeen. Just noin. Ai ollut kyllä kummosestikin. Hyvä. Ei, säikähti. Sinäkö sieltä lähet tulee? Pienempi. Mutta otan. Silloin tällöin joku haksahtaa. Kun sieltä olisi seuraava tulos. Ohi iski. Oli kiinni, vaan pääsi karkku. Siitä taas. Hyvä. Ei. Eivät oikein kunnolla imaise tuota jikiä. Kun tämä tulisi. Joo. On kyllä hyvää köllykkä. On kyllä hyvää köllykkä. Seuraava tulla. Tuli tuolta sivulta jo tänne niin määrätietoisesti. Joo. Ohi iski. Vähän tommosia hutilyöntäjä. Jikin vaihtaa. Perhana kun ois hyviä ahvenia tuolla. Tuon parven kun tosta nypiin tähän jäälle, niin voipi lähteä jo tällaisen tunnin jälkeen. Miettii, kauheasti miettii. Just do it. Pitää vaan kärsivällisesti odottaa, että keneltä hermo pettää. Nyt sieltä on tulossa. Yllättävän kauan kesti.
lähestyy tuolta oikealta. Tämä saattaisi tulla kyllä pilkille asti. Joo, kyllä. Ei kun iski huonosti. Se on sitä. Pistän tuon Jasun lätkän, missä on tosi pieni jiki. Muikutain niin siellä utin. Tää saattaisi nyt toimia. Tuo mikä lähestyy, niin saattaisi olla oikeasti hyvä ahve. Saattaisi olla. On. Nyt ette näpit kylmänä, tässä olisi hyvät saumat. Tää on tyyliin 3 senttinen tuo jiki tuossa, niin mä luulen, että ne uskaltaa purrassia. Ei on niin raivokas syönti, että ottaisivat noita 7 senttisiä ja tämmösiä. Aika jännä, että kun pilkkiä vaihdat, niin yhden saat. Sen jälkeen loppuu syönti. Sieltäpä ois 2 tuloilla. Kumpi ehti? Eivät puraas. Tämä puras. On kyllä. On hyvää ahventa on. Ei tulla jigille, mutta sitä itse tärppiä ei niinku tapahdu. Joo. Se kävi puraasumassa. Ei nyt oikein innosta. Miten se olisi tää pystäri sitten?
En tiedä, tekis melkein mieli ruveta nyppeläämään pystypilkillä. Katohan, nyt lähti vauhilla. Nyt lähti sitten vauhilla. Nyt on muuten hyvä ahve. Terve! Terve! Meniköhän puoli kiloa? Joo. Siitä kasuaalisti semmonen. Suottapa mennä yli puolen kilon. Joopa se joo. Entäs tämmönen vähän isompi Mikadon saira? Kokeillaan nyt kaikki sitten. Tuolla on noita hyviä ahvenia, että jos se on otillaan, niin se kyllä ottaa tuohon 7 senttissä. Sieltäkö se tulloo, niinkö? Joo. Saakeli hotkasi koko jigin sisuksessa. Takaisin vaan. Vähän vastaan lähti. Ellei mä ihan väärässä, niin ois taas tommonen varmaan puolen kilon köntti. Tulee ihan pystysuorassa. Joo, hyvä ahve on. Tosi hyvä. Elä Jessi, älä. Ei se nyt ollutkaan niin iso kuin meillä. Tuntuu vaan. Taas tullaan. Okei, tämä saira oli näköjään aika hyvä veto. Ei pysyn. Vitsi, miten hyvin nousevat tähän sairalle. On perhana kyllä hyviä ahvenia. Tule. On. Unohdin laittaa näytön tallennuksen teille päälle, mutta se on semmoista. Pitää yrittää kohta napata se päälle, vaan vitsi kun nyt pitää keskittyä. Ei, kyllä minä laitan sen. Noin. Näytti se siltä, että löydettiin meidän päivän ottipeli. Ei oo totta, miten hyviä nämä ahvenet on. Tämä on ihan käsittämätöntä. Miten voi olla
Miten ne on tästä sairasta nyt niin? Nyt lähti. Ei pysy. Sieltä tultiin vauhdilla. Vähän pienempi. Päivän pienin. Katokkahan tota ahvenmäärää tossa. Voi jumpe. Se kärkki kivettä ennen kalaa. Joo. Sivulta tulee taas. Hanska pois. On tämä käsittämätöntä. Se näköjään kun päivän ottipeli löytyy, niin sopi kaksin käsin kiskoa sitten. Ja ei kuvaa. Taasko? Kyllä. Ihan kohtalainen porsas on tulossa tuolta oikealta. Ei vittu, nyt se nousi. Kädet taas kylmillä. Ai perhana. Oi vitsi, ois tuolta oikealta tulossa aikamoinen. Oi vitsi, iso ahve. Iso ahve, just sinä tulee please sieltä. Tule, tule. Herranen aika. Tule, just sinä tule sieltä. Just sinä. Herra isä. Ei jumala.
Jumalauta näitä porsaita. Eihän tästä tuu mitään. Kahtokee tätä. Aivan mielettömiä. Voi että. Huhhuh. Loppuu taas akku. Olisikohan tämä video tässä? Pilkin vielä mitä pilkittävissä on, mutta me luulen, että videolla on jo ihan liikkaa noita kalannostoja. Kehtä mitään 3 tunnin klippiä tähän. Niin. Minäpä teidän palata asiaan vielä tuolta kämpiltä kottoon ja katsotaan miten paljon meillä on fileroita vaan. Mutta huhhuh, minä sanon jo nyt tässä vaiheessa. No niin, nyt on kotiin palattu ja olipa ihan huikea ahvenreissu. Noita tuli niinku 37 kappaletta laskin ja oli ihan karva yli 7 kiloa tuli tätä ahventa. Niin laskimella laskettuna se oli se keskipaino semmonen 190 grammaa. Halla, älä syö niitä ahvenia. Haisku sinäkkä et syö niitä. Minä fileroin ne. Niin siellä oli muutama semmonen suht pieni ahven. Mutta tosiaan se keskipaino oli kyllä aika hyvä. Ja isoimman minä punnitsen sitten tässä fileronin ohessa. Se on nyt jossain tuolla pohjalla, en minä halua sitä sieltä kaivaa erikseen. Niin pistän johonkin kohtaan sitten tekstillä vaikka, että paljon se paino ja miten pitkä se oli. Mutta pitää ruveta silpomaan näitä, kun hyö aattelee, että nyt syön ne tuommoisenaan. Mutta sielläpä olisi varillinen ahventa nyt. Katsotaan monta tuntia mennään fileroihin. Vai mennäänkö edes tuntia? En tiedä. Anyway, nähdään ensi videossa ja tilaa kanava, laita tykkäys, kommentteja, kaikkea semmoista. Mä kiitän. Ciao moro!